Ilkka Herola, sunnuntai, Maailman Cup Ruka. Mitä sä kommentoisit tuota sun omaa suoritusta? No, olihan se taas rukalaisittain aika vaikeita, että tällä kertaa meni väline rikko tuossa, tai tuli tuossa ensimmäisellä kierroksella leikkeen tuosta heti lähdön jälkeen, niin sen kanssa tapeillessa meni sinne vähän turhan kauan, josta oli aika vaikeita sen jälkeen, mutta ainahan täällä jotain keksitään, niin tänään oli tämmöistä ja lähdetään sitten kuitenkin tuonne mäkeen ratkaisemaan tämä varsinainen kilpailu, että tuohan nyt on vähän tuommoinen, määritellään vain hyppyjärjestys ja ero tehdään tuolla mäessä. Millainen maailmankappi me ollaan nyt nähty tähän mennessä, kun eletään viimeistä kisapäivää? No, erilaisia kisojahan tässä nyt on niin kuin kaikki nämä kolme tosiaan ja ihan niin kuin, ei nyt mitään hirveän suuria yllätyksiä ainakaan minun silmään, että minun mielestäni ihan sillä ehkä vaan mäessä on ollut niin kuin kohtuullisen tasaiset kelit, kun on viikonlopuun ja ylipäätetty päästy vetämään. Tämä on aina jos pikkusen rajaamailla tämän pakkasen kanssa, että meinaa sitä aiheuttaa vähän ongelmia niin kuin tuohon hiihto-osuille jo, että tekee ainakin vähän haastavaksi sitä, mutta tuota niin. Minun mielestä ihan odotusten mukaan ja saa nähdä. Tuossa nyt jos onnistuu maissa, niin sitten viikonloppu kääntyy selkeästi plussan puolelle, mutta tuota, niin jos jää kumpuun, niin täytyy Lillehammerista hakea lisää positiivista. Mihin asioihin sä keskityt tuossa mäkiosuudella, jotta saadaan sitten paras mahdollinen hyppy aikaiseksi? Lähdetään keulolta kypärän suuntaan ja eiköhän se sillä tulee hyvä.